Liisa! Liisa, tuha katto! Ihan kiva, isä, että sulla tuota intoa riittää, mutta pitäisikö meidän kuitenkin tilata tapetoja Kodinprosta? Kodinpro. Mikä tää Kodinpro-hömpätys nyt oikein on? Kodinpro on mobiilisovellus, jolla löytää ammattilaisen kaikenlaisiin kodin töihin. Etkä maksa muusta kuin työstä. No en oo tollasesta kyllä aikaisemmin kuullut. Kodinprolla voit tilata vaikkapa nuohojan, siivoojan tai ammattitaitoisen remontoijan ilman hakukonekahlausta tai soitteluja ympäri pitäjää. No mites tällainen Kodinpro sitten tilata? Jos tarvitset putkimiehen apua, lataat Kodinpro-sovelluksen, valitset LVI, laitat omat tietosi ja annat työnkuvauksen. Ja siihen voi liittää mukaan vaikka kuvan. Selfie vai? Ei, kun kuva vaikka noista sun tapetoinneista. Jaa, no onko se sillä sit selvä? No sitten, valitset sopivan ajankohdan, haet lähialueesi ammattilaiset ja ei muuta kuin varaamaan. Totahan täytyy kokeilla, ilman muuta. Kodinprosta löytyy varmasti myös apuja tapetin irrottamiseen persauksista. No eihän tollaista apua tarvii kukaan. Ootko ihan varma? Kodinpro, löydä ammattilainen avuksesi.